No niin, se olisi meikäläisellä päivä pulkassa tässä. Linssi on vähän pölyinen, niin täytyisi linssiäkin vähän putsata, kun on linssi vähän pölyinen. Pyöräyttää jollakin paperilla tai putsausliinalla, tuollaan silmälasin putsausliinalla linssiä puhtaaksi, kun on niin pölyinen. Niin se olisi päivä sitten pulkassa. Joo. Katsotaan, jos mä luikkautan tästä äkkiä. Noin, se taisi ottaa valokuvan samalla tässä videon aikana. Tässä on hyvä puoli sekin, että jos mä kuvaan videoa, niin mä saan otettua valokuvan samalla, kun mä painan nappia, niin se ilmoittaa, että valokuvasi on rekisteröity. Jos tulee sellainen kohta, että mä haluan ottaa valokuvan samalla, kun wow. Kun mä teen video, niin sitä mä ajattelin tässä, että tää on hyvä systeemi, että mä pystyn nappaan samanlaisen valokuvan, kun jos tulee kohta, että nyt täytyy ottaa valokuva, niin moni ei anna sitä toimintaa tehdä videon aikana. Et voi valokuvaa ottaa videon aikana. Mut tässä se on hyvä puoli. Tästä nyt mennään rauhallisesti. Tästä. Täällä onkin vähän märkää täällä, kun kävelee tästä, niin rauhallisesti täytyy mennä tästä, ettei kengät kastu. Näin. Tossa jo kauhea huuto oli äsken, tai sitten en tiedä kuuluuko se videolle, kun huudettiin, että Niilo. Ei, 2-2 ei tullut sieltä, sitä ei kuulunut ollenkaan, että hei Niilo 2-2, mutta muuten. Joo. Joo, mutta kyllä se tässä päivä meni ihan kohtalainen päivä oli. Oli kyllä ihan kohtalainen päivä tässä, niin tällaista. Niin. Joo, nyt sitten kotiopäin ja päivä on pulkassa ja eiköhän me tästä sitten päästä ihan kotiopäin vaan tälle päivälle. Näin meni keskiviikkopäivä taas sitten ihan sillain mukavasti, sillain rauhallisesti. Että joo, kauheita meteliä. Meteliä noi. Noi lapset pitää meteliä. Niistä lähtee kauhea meteli. Myrvetä huutoa. Ei aikuisista tollasta meteliä lähekkää. Että kiljutaan niin paljon kuin ääntä lähtee. Joo, täällä tuulee jonkun verran nyt. Aamulla ei näyttänyt niin paljon tuulevan, mutta Muuten on ihan jees, kaikki onneksi sulaa tässä. Että pääsis kohta pyöräileen, mutta kun tätä kiveä on tässä vielä, että sais nämä pyörätiet vähän putsata pois, niin tässä olisi mukava pyörällä, ettei pamahda renkaat näissä, kun tätä hiekotettuu. Niin kuin se VT:kin sanoi, että ei uskalla yhtään ottaa fillaria käyttöön vielä, ettei renkaat pamahda näistä kivistä. Että ajat huonosti, niin sit on tällaista sorakiveä ja tällaista, niin pamahtaa renkaat tällaisessa. Kun katsotte nyt, kun tätä on hiekotettu näin paljon, niin ettei tässä vaan mahda renkaat, kun sä pyöräilet. Niin sitä se ajatteli. Sitä se just ajatteli, että ei sitten renkaat pamahda heti fillarista, vaan renkaat menee tässä. Kun on hiekotettu niin paljon, niin ennen kuin hiekotettu, niin kävelytiet, kun on puhtaat, niin se alkaa kans pyöräilee. Silloin kans VT pyöräilee. Kun on hiekat otettu pois, ennen ei uskalla yhtään ottaa sitä riskiä, että lähtee pyöräilemään, sitten pamahtaa renkaat siinä siitä pikkusen. Kun on hiekotettu, niin vetää tuonne sorakiville vai mitä hiekkaa onkaan, niin pamahtaa renkaat saman tien. Niin se ei ota riskiä yhtään. Näin. Mut joo, kyllä se pyöräilykausi kohta pamahtaa käyntiin sitten. Meillä on niin monta paikkaa pitää pyöräillä sitten. Sinne Sastamalaan pitää pyöräillä. Sitten pitää Hervannan poliisimuseoon pyöräillä. Hervannan vesitornille pitäisi pyöräillä. Pyynikin näkötornille pitäisi pyöräillä. Tampereelle pitäisi pyöräillä. Testaa Vaakun nakki pitäisi pyöräillä. Se on Vaakun nakki vasta alkaa aukeaa ilta 6 eteenpäin. Se pitäisi testata sitten sen Vaakun nakki. Sitä ei vitti autolla lähteä testaamaan. Kun se voisi pyörällä testata sen Vaakun nakin samalla. Ja on tässä paikkoja, mihin pitää niin pirusti pyöräillä tänä kesänä. Pitää varata aikaa niin pirusti, että pääsee noihin kaikkiin. Sastamalaan, Hervantaan.
Tampereelle, joka paikkaa pitäisi kunnolla pyörällä, niin pitää varata sitä aikaa niin, että saa sitten sen pyöräilyn sitten toteutettua. Niin pitää varata sitä aikaa aika runsaasti, että saa sen pyöräilyn sitten toteutettua. Niin sillain se pitää se homma sitten hoitaa sillain. Mitäs muuta? Ei oikeastaan kummempaa siihen ollut tälle, niin eiköhän se tästä sitten. Joo, ja sitten sitä telttahommaa, kun mä sanoin siitä teltastakin, kun mä rupasin, että hommaan sen. Joo, niin se teltta. Niin, sitten niin, kun moni on kysynyt sitä, että mites telttailu, niin mä olen katsonut, että 130 saisin niin hyvän teltan, että sitten voisin pyöräillä samalla kun teltta. Kun pyöräilee, niin voisi samalla telttailla. Mulla on semmonen käsi kattonut jo verkkokauppakomissa, että 130 saisin semmoisen hyvän, oliko se nyt 2 hengen vai 1 hengen teltta, mikä riittää meikäläisen tarpeisiin, kun ajattelin, että jos pyöräilis ja samalla telttailis, niin pitää ottaa sellainen reppu, niin mä saan tavarat kaikki ja sitten 2 virtapankkia ja sitten se makuupussi, makuualusta, teltta ja sitten mä voin pyöräillä. Ja mulla on kaikki juomat, kaikki mä saan kaupassa sitten juomat, mitä mä tarvitsen, jos mä käyn kaupassa, niin mä saan lisäjuomat kaupasta ja saan vettä pyöräilyyn mukaan, niin se pitää sillai homma hoitaa sitten, niin kattoo sitten. Sitä mä ajattelin, että semmosen toteutan vielä. Varmaan tänä kesänä hommaan teltan, mutta VT ei ollut. Mä kysyin, niin VT ei ollut niin telttailuihmisiä. Se ei ole oikein semmonen telttailu, että menis testaa sen vaakunnakin. Ja sit jäis Tampereelle jonnekin pyöräille ja sit menis teltalla jonnekin. Niin se ei ihan ollut sitä. Se ei ihan vakuuttunut siitä telttailusta. No mä telttailen sitten yksin, jos ei oo ketään, kun ei oikein ketään muuta ole. Ole sitten tähän telttailemaan. Näin. Näin tämmönen tapaus. Jos mä tuon pyörälle pitkiä matkoja, niin sitten voisin telttailla. Niin yksin mä sitten telttailen, että mä en lähde ketään kyselemään. Jos ei VT lähde messiin, niin sitten ei lähde kukaan muukaan. En lähde kyselemään ketään muutakaan telttailemaan. Ja te ajattelitte varmaan, että ketä mä kysyisin. En kysy onnia telttailee, en kysy. Älkää sitä olko huolissa. Sitä mä en kysy. Mä sanoin, että mä en kysy muita. Sitten telttailemaan. Mutta näin, ei siitä sen kummempaa, siitä asiasta. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin mä jatkan tästä kotiopäin ja on täällä mukava ilma täällä on, niin. Ja pahoitteluni sitten vielä kerran, että pahoitteluni siitä, että jouduin laittamaan kommentit sillä, että mä itse katson kommentit läpi ja valitsen ne parhaimmat, mitä mä katson itseni. Katson omasta mielestäni olevat sopivat kommentit, niin suoritetaan vähän muutaman päivän tässä vielä mennä. Perjantain jälkeen voidaan sitten katsoa, palataanko takaisin siihen, että kaikki kommentit sallitaan. Kun on sellaista kommenttia, mikä on ihan turhaa, ihan täysin turhaa. Ei kukaan halua tietää vielä kerran, ei kukaan halua tietää sen, sitä, ketä kiinnostaa se kysymys, että paljon sulla menee vessapaperia. Ei ketään kiinnosta tai sitten se, että jos on eka, tai se, että kirjoittaa, että minä olin ensimmäinen, kuka luikautin alapeukun. Ei ketään sellaiset kiinnostaa tietää, että onko sä eka vai mitä sä oot touhunnut, niin ei ketään kiinnosta. Niin sellaiset voi jättää sivuttamatta sellaiset kommentit. Näin, tässä on niin mukavat maisemat tässä näin. Tässä lähettyvillä. Että hei, mutta kun oikein mukavaa tsemppiä tälle keskiviikolle ja touhuttakaa, pitäkää toisistanne huolta ja jos ei omat riitä ja lippu korkealle. Mä jatkan tästä niin näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa keskiviikkoa kaikille. No niin, nyt ollaan kotona ja tästä sitten tuli mainoksia, jonkun verran tuli vähän mainoksia, mä katson ne läpi. Sitten mä sain tällaisen hienon kortin. Hei, saa lukea videolla terveisiä Espanjasta. Täällä on juotu runsaasti. Kiitoksia kortista, hieno kortti. Kortti oli mahtava. Sitten tuli tämmönen kirjekki.
kirje tuli, mitä se talojen kirjelappu tuli. Sitten on piirretty tämmönen meitsin kuva, mestari itse, ihan jees, kuva on piirretty. Sillä on vaan punaiset huulet, meikäläisellä ihan sellaisia on, mutta... Tässä muuta tässä oli sitten tämmönen lappu. Hei Niilo 22, luen videolla. Totta kai mä nyt luen tämän videolla. Tämä kynä, jolla kirjoitan, on pöllitty Ikeasta. Mistä suunnasta Lempäälän paistaa aurinko? No, ehkä etelästä. Äänestitkö SKE:tä? Eduskuntavaaleissa en ole vielä äänestänyt, kun ei ole vielä toi ennakkoäänestyskään käynnissä. Hyvää kevättä risukasaan. Näin. Kiitos hyvästä piirustuksesta. Ihan helvesti, ihan hienosti piirretty meitsin kuva ja kiitos kirjeestä ja tällaisesta. Niin ei muuta kuin tsemppiä risukasaajia. Tsemppiä näihin korttiin ja kirjeisiin. Kiitos niistä kaikille. Tai lähettä näille kiitoksia. Ja tästä aletaan tätä iltaa viettää mukavasti näihin kuviin ja tunnelmiin. No niin, tossa olisi vähän tiskikoneen tyhjäämistä kohta. Ja sit mä ajattelin, että mä lämmitän vähän tällaista. Tällaista lämmitän nytte papuja, ruskeita papuja. Tossa on tota... Mitä mä lämmitän nytten, niitä nyt tarttelin lämmittää, ettei tää pala pohjaan, pitää varmistaa, että ei pala pohjaan, sitä ei polteta pohjaan. Vaan se lämmitetään. Joo, ei se vielä lämmintä ole. Tuon pitäisi tyhjätä, toi astianpesukone pitäisi tyhjätä. Tässä jossain vaiheessa tyhjätään. Tyhjätään täällä. Olis nyt luikauksella tällaisen sapuskaa nyt heti tarjolla. Tuohon täytyy luikauttaa kukkosoosia päälle, niin mä pääsen sapuskoimaan tosta vähän tommosta. Sapuskaa, oi, tuleeks tää liian kuumaks? Menikö tää liian kuumaks nytte? Palaaks tää pohjaan? Ei pala pohjaa onneksi. Joo, se on vielä kuumaa, se on lämmintä. Sitä ei polteta pohjaan tuota ruokaa. Tämmöstä. Mä lämmittelen tuossa vähän sapuskaa itselleni. Papuja ja siinä on vähän leipää. Eiköhän noilla pärjää tämän päivän. Näihin kuviin ja näihin maistuisi varmaan sullekin.